Mitäs kello on? Äiti, herätys. Sun pitää mennä töihin kohta. Mitä kello on? No en mä tiedä, mutta mulla on tänään se työharjoittelu, joten mun pitää nyt lähteä sinne aika nopeasti. Selvä. Minulla on tänään vapaapäivä. Siis näytän aamupalaa. Minä menen vähän takaisin täällä nukkumaan. Okei. Mä tuosta omenaa. No niin, nyt mun varmaan pitää lähteä. No niin, oliko mä myöhässä? Ai, sinä tulitkin, et suinkaan ollut myöhässä. Olet aivan ajoissa. Hyvä. Vasta täällä... No niin, vilkastaan. Niin on. Kuka sä oot? Olen Diana. Tulin työharjoitteluun. Joo, tosi kiva juttu. Just. Hän on vähän... Joo, kyllä mä tiedän, joo. Hei, kuka sinä olet? Tulin työharjoitteluun. Ai, en tiedätkään. Kiva juttu. Oi, kun sinä olet söpöorava. Niin. Milloin mä pääsen päiväunille? Aivan kohta. Mennä nyt. Hehehe. Okei. Miten lapset pystyvät oikein nukkua täällä? Täällä on niin kova meteli. En tiedä. Ne vain aivan nukahtavat välillä. No selvä. Miten tuo Jänis oikein uskaltaa olla tuolla? Minulla on vesirokko! Hehehehe. Selvä. Niin piti olla täällä vain 2 tuntia. Mitäs minä nyt tekisin? Etkö sinä vieläkään nuku? En saa unta. Voitko vähän silittää? Totta kai voin. Nyt hän ainakin nukkuu. Mitä minä sitten tekisin? Päiväunille! Kaikki päiväunille! No niin, nyt päästään päiväunille, paitsi minä jo nukun. Voidaan mennä tähän. Sitten minä taidan mennä tänne ja minä menen tähän. Minä tulen tänne ja minä tulen tähän. Minun pitää nyt lähteä. Hei hei! Noin. Äiti, mä tulin. Kiva kun tulit. Oliko sinä vain 2 tuntia tai jotain sellaista? Olin jo sopinut sen aikaisemmin. Oliko siellä kivaa? Oli. Missä isä on? Hän meni töihin. Minä isä tulee 3. 3 aika aikaisin. No, saisinko vähän näitä jotain välipalaa? Totta kai saat. Lastamusta vähän omenaa. Haluatko omenamehuakin? Kyllä. Kiitos. No hyvä. Rakastan omenaa. Varsinkin omenamehua. Mutta mitäs minä nyt tekisin? Isä taitaa tulla. Hei, minä tulin nyt. Joo, hyvä. Missä äiti on? Ai tuolla. Joo. No niin, mun pitää tietysti siivota nämä tästä.
Mitäs minä nyt tekisin? Onko kuulla vähän radiota? Ei nyt. Siitä tulee niin kuva meteliä. Minä haluan olla vähän rauhassa. Minä menen vähän lepäämään. Okei. Kun ei siinä sitten mitään. Äiti, mitä mä oikein tekisin? Menen vaikka lepäämään tai lukemaan jotain kirjaa sänkyyn. Menen lukemaan. Eikö mä harjoittelen vähän eka kertotaulua tuossa mun liitutaululla. Okei. Mutta on ihan kauhean helppoa. Vaikka mä siis olen jo mä oon siis jo ysillä. Elikkä mä harjoittelen kuitenkin kertotaulua, mutta ihan sama ei sillä väliin. Okei. Englanti on tosi ärsyttävää. Maapähkinä on aika hyvää. Mitäs tekis? Katon vähän kuvia tästä mun kamerasta. Ai niin, tietysti. Kaitan vasta kaikki nuotot pois. Missä se on? Tossa se mun upea, mun hieno tällainen iPhone. Mutta onhan ollut ihan 100 viestiä. Tai siis 102. No, näytämä. Mua väsyttää. Kello on vasta 6. En mä vielä voi mennä nukkumaan. Kyllähän mä voin. Herään vaan varmaan ainakin 7. Tai siis 5. Mitäköhän mä oikein tekisin? Äiti, mä menen jo nukkumaan. Selvä. Me menemme huomenna isän kanssa 4 jo töihin. 4? Joudunko mä herätä yksin? No, ei, olet monta kertaa herännyt yksin. No joo. Me mennään jo nukkumaan. Okei, mäkin sitten teidän mennä. Mutta koita sitten aamulla vielä nukkua, kun me vähän kolistelemme ehkä aamulla. Selvä. Hei hei.